Hyvä Juho! Hyvä puhe. Peitä reuna pois. Onni haista se kesti. Keskemmälle! Jänkälä jää! Neuvokaa hei! Topia Tar, kannattaako se yksin lähti? Hyvä merkki! Rauha Jani! Ei yli Malta! Hyvä katko! Meidän on! Ja taas! Onni! Lau! Syötä laittaa!
Kantorau. Tulee jo. Peitä reunaa, peitä reunaa. Kuljetti vaan Lotta. Aha, pienet kommentit täältä vaihtopenkiltä, miltä FC Raahen peli näyttää. Joo, siis ihan hyvältä. Hallitaan tuossa. Jiriike on pelannut tosi hyvää peliä ja Jere istuu. Te oma panos onko ollut? Joo. Hyvä. Joo, kannustettu on. Te vaan Aki ja Samppa, se liike, se löytyy muille se tila. Älä mee Juho, älä mee! Tää on sun mies, tää reuna. Maltti, hei punainen! Apo!
Topi tälle puolelle. Tänne vaan, tänne vaan. Onni, ota se keskipeitettä. Lähti kierrättää, hyvä. Otto pelattavaksi, Riku, kattokaa missä. Topi, joo. Ota Onni mukaan sieltä takaa. Käytä Juh. Ah, hyvä.